Siinä on semmosia palapelejä ihmeteltäväksi. Tää on itse asiassa yksi semmonen aika isokin tekijä. Tässä mun hommissa mitä mä teen korjaan niin fiksaan näitä antiikkihaitareita. Siinä on niinku kuvasta näkyy kaikki tunnistaa, se on vanha Kuusankosken kuningas, ei puutu kuin pari osaa. Tää on vanha viipurilainen, toinen viipurilainen. Ja työkaluthan on tietystikin ihan samaa sarjaa. Tehdään tuommoista karkeata työskentelyä, niin kaikki nämä on sit sitä mallia. Ei näillä oikein mitään pillareita viittis lähteä korjaamaan. Hammaslääkärin työkalut on ihan käteviä. Joo, niin tässä on lisää näitä osia ja siinä on vanha Cooperatiive. Se on Viipurissa on valmistettu kanssa joskus. Muuta en tiedä muuta kuin ennen sotia, se on ihan varma, että se oli niin huonossa kunnossa se vuoto, että ei pystynyt soittaa yhtään. Me kokeillaan toimiiko se yhtään. Sen verran sitä läjään, että ainakaan se ei itsekseen soi. Se on toimii sen verran. Se pitää ilman sisällä ja soi. Eli nyt me voidaan niinku aloittaa tämän korjaaminen. Nyt voisin vähän esitellä tätä. Aikanaan kun haitareita rakennettiin, niin ne tehtiin ihan oikeasti tyylillä. Pysypä siinä, niin mä yritän korjata sua tuosta lisää. Katsotaan nyt vähän lähemmin. Se on ollut aikanaan ylpeä mies, joka tämän on saanut uutena. Sitten tuli tämmöstä tuohon ja tosta tuommoista. Tää on ollut todella hieno laite joskus. Näin, ei mitään. Tuokkaa pelit korjattavaksi.